No niin. Nurmikko. Nurmikko on leikattu tuosta. On täällä tätä leikkaamista tielläkin. En jaksa lähteä edes näyttämään tuonne ylös. En jaksa lähteä. Ei jaksa, niin ei vittu jaksa. Joo. Tällä vähän kuvaili jikitekniikka videota ihan perusaloittelijalle perushommia. Vennen pesin tuossa. Elikkä tämä vene oli Alumacraft Jonpaat MV1448. 1448. 4,3 metriä pitkä, 1,8 metriä leveä. Ja siihen tosiaan niin vaneerista koetettiin sitä lattiata, mutta sitä ei saa mitenkään niinku, mutta se mennä just nuo kuperasti, niin sitä ei saanut hyvää vaneerista. Maneerista tehtyä, niin minä katsoin YouTubesta, niin löysin jenkkiläisen kanavan. Kanava, missä tämmöiseen Alumacraft oli just tehty lattia ja halapa ratkaisu. Niin näihin väliköihin laitetaan finfoamit. Finfoamit näihin kaikkiin väliköihin. Tullaan pikkusen tuosta raavasta yli se finfoami. Ja sitten lyhyen tuota paksu, niin joku tuommoinen niin kumimatto päälle. Se on siinä. Ei maksa paljon. Ja niinku hitsashommia ei kehtä ruveta, että siihen ruvetaan niinku hitsomaan alumiini tuota lattia, kun se tuo sitten painoa sille venneelle. Venneelle lisse, niin se on se jenkkiläinen ukko tehnyt, niin se on ollut siihen tyytyväinen, siitä tullut tasainen. Tasainen, hyvä, se on helppo pitää puhtana. Plää, plää, plää. Mutta se on helppo ja yksinkertainen ratkaisu. Ja sitten kun sen kumipohja, jotta vaikka semmoista mattoa, mitä hevostalla käyttävät, niin se on pitävä. Pitävä, niin semmoisen minä ajattelin siihen värkätä sitten. Tuoda niin. Tuolla on muuten, muistatteko tuo aato? Se on lainassa, kun emänän tuo, se on minun isän aato, niin se on minun entinen golfi. Se on minun entinen Volkswageni. Niin tämä tässä aatossa, niin ei ollut mitään, kun isä osti tämän multa, niin ei mitään vikoja. Tämä on mennyt aina katastushommista niin ekalla läpi. Se ei ole tarvinnut tähän mitään, ei yhtään mitään. Eikä tule 4500 orulla, että se on bensa konnella vielä. Kuulostaa ihan dieselkonnelta, semmoinen ihme iä on tässä aatossa. Mutta niin, se on vaan hurrutellut sillä. Uskomatonta, mutta totta. Näin. Huomenna taas kalahommi. Tähän multa aika syntyi kasapaljon sitä keulakoneetta, niin en ole vielä keulakoneetta laittanut, kun on se siinä mielessä hyvä, että pysyis tasaisesti aina ankkurissa, mutta olen minä tuossa perinteisellä ankkurillakin pärjännyt, että ei nyt ole kalansaantiin vaikuttanut se keulakone. Mutta siinäkin tullut sitten yksi juttu, kun keulakone, kun mulla on kuuseppainen moottori, kun se painaa jonkun verran, tullut lisää painoa. Niin sitten pitäisi melkein isompi, sitten olisi melkein isompi kone. Pitäisi laittaa, että joku 15 hepponen, ehkä 15-20 hepponen, ne liitahti laittu. Mutta se nyt ei ole tämän päivän murhe, että hyvin on pärjännyt tuolla kutosen koneella. Ja tosiaan huippunoppeus kutosen koneella, niin yksin kun on ja kaikki tavarat kyyvissä, niin 23-24 kilometriä tunnissa on päässyt kovimmillaan. Sitten kun on kaksi ihmistä, esimerkiksi isä on kyydissä, isän tavarat täys lasti, niin sitten tippuu noin 5 kilometriä. Se on jotta 17-18 kilometriä tunnissa piässä sitten kahdesta. Ja kerran kolme. Sitten kun on kolme kyydissä, niin no sehän riippuu tietenkin painossa, mutta sanotaan, että jos keskimeri semmosia 70 kiloisia ollut, niin kolme ihmistä, niin sitten tipahti 12 kilometriä pääsi. 12 kilometriä tunnissa on huippunoppas. Mutta sillä. Mutta erittäin kevyt vene.
itse ollut kyllä erittäin tyytyväinen. 129 kiloa on tämä venneen paino ja näin poispäin. Eliamiko se siellä on? Eliami siellä touhuvaa, kun viimeistään päivä. Kävyynkö sinä siihen laitat? Venneisellä kävyyn laitat siihen, joo. Joo. Tuolla mulla tosiaan oli sitä. Tuota oli tuota Finvoamia. Teistä tämähän on niinku, mitä se tämä Finvoami nyt on? Semmosta niinku kovua tyröstä, vaan mitä vittua se onkaan. Miten minä eristänyt tätä käytettäänkään. Mutta minä testasin, minä tein tämmöset palat. Mallipalat ja käveli siinä pielä, niin siitä tullut hyvä, se ei edes iän. Vaikka luulista se pitää narsketta ja narilta, niin ei mitään iäntä pian. Sitten kun se hiipelee se kumilla mato länttee pielle, niin se on siinä. Se on siinä. Ja oikeastaan itellä nyt ei tuon lattien kanssa sinällä ole. Tuokin mänis, vaikka siinä se kolot, että ei se niinku seisomiseen vaikuta, mutta ainut syy, minkä takia minä haluan tästä tasaisen, on sitten puhtana pitoa. Että tänne näihin helvetin kolloihin ei mene näin näitä kaikkea roskia ja lehtiä ja blää blää blää. Niin sen takia minä haluan siihen semmoisen. Se matonkin ottaa pois, se on helppo vaan kopsattu ja näin. Ja sitten minun pitää myös huomata semmoinen vene, että aina kun vene ei ole vesillä, niin voi semmoisen laittaa, niin ei kaiken maailman roskat ja paskat lennä tuonne venneessä. On se vittu, kun pitää veneettäkin puunata jatkuvaa. Mutta pakkohan sitä on, kun se on minun työkalu. Se on meikäläisen, se on niinku, tavallahan se on minun toimisto. Vittu, minä on päivät pitkät tulla veneen, miettikää nyt itsekin. Miettikääpä itsekin. Minä on 8 tuntia päivässä tulla venneessä. Venneessä on. Kaiko luottaa minun näppi, niin kuin tuo läppäri tavallaan. Sitten me siellä meikäläinen on. Toiset menee konttoriin. Toiset menee tehtaalle. Toiset menee sinne tänne ja toiset osaa menee sossun luukulle. Ja minä menen venneessä. No ei vittu, mikä pieru. Hirvittävä pieru pääsi. No. Mutta eikä, että mulla on tämän kummosempia. Nyt minä lähden ottamaan tämän pikkukaverin kiinni. Mihinkäs sä oot menossa? Elä yritä karata. Eikä rata. Mä mummo. Mummon kanssa. Mummon kanssa. Mäpä mummon kanssa leikkimään. Ei karata. Niin. Semmosta se on. Life is life. Oi, oi, oi. Lakkala virta pois, ilta alkaa saapua. Heti tuossa töiden jälkeen leikkasin nurmikoja. Vaikka olen kuvan päivän tehnyt järvellä, istunut 8 tuntia veneessä ja kalastanut, niin vielä jaksan nurmikon leikata. Jumalauta. Mutta eipä tässä. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.